Hei vaan hei ja tervetuloa kaikille uuden videon pariin. Onpa jotenkin glowy Kardashian. Joo, tosiaan tervetuloa uuden videon pariin. Au. Tässä videossa tosiaan tää on vähän niin kuin tämmönen vlogityyppinen video. Vlogityyppinen video, eli mä kerron niin kuin otsikosta nyt näkee, niin sitten kun tämä video tulee julki, niin mä olen ollut kuukauden mun estrogeeni, hormonin hoidolla. Ja nyt mä oon ollut 5 päivää. Ja mä haluaisin tehdä tämmösen pienen, että miltä musta tuntuu, ja mitä tapahtuu, ja tapahtuuko mitään, ja näin. Et silleen mä en nyt joka kuukausi näitä tee, mutta mä haluaisin tehdä tästä ekasta kuukaudesta, sit tyyliin ekasta puolesta vuodesta jne. Sitten kun päästään sinne asti. Niin kuin tosiaan sanoin, niin oon ollut vasta 5 päivää. Ja mä en oo muuta huomannut. Mä en oo oikeastaan huomannut mitään. Mitään silleen. Siis en oo huomannut mitään. Heippa! Niin. Ainoa mitä mä oon miettinyt, että koska mä tiedän, että mitä tästä tulee tapahtumaan. Että niin kuin tulee mielialan vaihteluita, voi suuttua helpommin. Tulee niinku tunteellisemmaksi, että voi alkaa niinku itkemään niinku typeristä asioista ja sit tottakai niinku alkaa niinku fyysiset muutokset, niin sit tulee se tosi semmonen itsetarkkailuolo tai ja semmonen, että mä tarkkailen tosi paljon niinku omia ajatuksiani ja omaa niinku tunnetilaa ja on tosi tietoinen siitä, että miltä musta tuntuu. Ja sit esimerkiksi jos mulla tulee semmonen niin, ja sit se voi sitä niinkön, koska mä oon tietoinen sitä, mä mietin sitä, niin sit se voi vielä tehdä mua enemmän tunteelliseksi. Eli taas on vähän niinkö tämmönen placebo effect, eli se on vissiin suomen kielen niinkön lumelääke. Eli sama jos mä ottaisin nyt tästä vaikka, otan kynsilakkaan, mutta siis jos tää olis lääke, ja sit mulla olis pää kipeä, ja sit mä ottaisin tätä. Ja sitten, okei, tuo oli huono esimerkki. Eli niinkö lumelääke, jos teidät tiedä mikä on lumelääke, se on niinkö tyyliin sokeripilleri. Ja sit jos siinä lukee, että tää parantaa sun päänsäryn, sit sä otat sen, sit sä uskot siihen, ja sit sun päänsärky lähtee. Mä oon tietoinen siitä, että ne voi aiheuttaa niinkö, että suuttuu helpommin. Niin sitten, kun mä oon suuttunut, niin mulla on tullut semmonen, että mä oon suuttunut vielä enemmän, koska mä oon ajatellut, että okei, mä oon hormoneilla, että nyt mä suutun. Vaikka todennäköisesti se on ollut vain sitä, että mä oon suuttunut, koska se on niinkään samalla tavalla, niinkään, että ne hormonit ei olisi vielä vaikuttanut muhun. Mä en tiedä, meneekö toi niinkään kenenkään järkeä, mutta siis tämmönen olo mulla on tullut. Semmonen, että ne tunteet, mitkä mulla on, niin ne on ollut ns. Ehkä feikkejä, että koska en mä tiedä, onko se alkanut vielä vaikuttaa, koska niin, mä en tiedä. Siis mä oon niinku tarkkaillut hirveästi, kun mä tiedän, niinku iho pehmenee, mut mä en oleta, että se pehmenee vielä 5 päivän sisällä, mut silti mulla on semmonen olo, että aah, mun iho on niin pehmeä, vaikka se todennäköisesti ei ole. Et mä vaan niinku kuvittelen, että se on, koska mä tiedän, että se tulee tapahtumaan. Ja sit mua jännittää, niinku, kun mä tiedän, että rinnat ei kasva vielä, mut siis sit kun ne kasvoi, mua jännittää, että miltä se tuntuu, koska mulla ei ole koskaan ollut tietenkään. Ja ei mä pelota, mutta mä silleen ahdistaa, että mitä se tuntuukin oudolta. Tai silleen, että niinkö, niin. Mut sit toisaalta se tuntuu niinkö oikealta, että siinä pitäisikin olla jotain. En tiedä, se on jotenkin, okei, mut se voi kyllä johtua siitä, että mulla on nännit ollut aina silleen, niinkö, että on vihannut niinkö, että mun nänneihin kosketaan. Ja esimerkiksi jos mä oon ollut jonkun kai, sit ne on halunnut niinkään leikkiä tai silleen niinku purra tai jotain, niin mä oon ollut aina silleen, että ei, koska se mulla on aina niinku nännit ollut silleen herkkä paikka. Niin senkin takia mä varmaan ahdistaa. Esimerkiksi myös kohtaan mä olin silleen, että mä haluan niinku nänni lävistykseen, mut sit mä oon silleen, että mä en pysty niinku edes ajattelemaan, että joku koskis niinku mun nänneihin niinku, tai että joku menis sieltä läpi, niin niinku fyi. Niin, nyt on 5 päivää otettu, jännittää, innolla odotan seuraavaa loppuelämää. Että niin kuin, tää on niin ihanaa, tai silleen,
Se on ollut niin kauan mun mielessä, että oh my god, sit kun mulla on hormonit, sit mä voin tehdä tätä, ja sit mun niinkuin iho alkaa pehmenee, sit mun niinkuin hiukset, hiusraja ei enää pakenee, ja sit mun niinkuin naamakarvat, muutkin karvat niinkuin ohenee, ja näin, niin sit mulla on semmonen olo, että niinkuin, että niinkuin nyt se tapahtuu, että mä unohdan välillä, että nyt se niinkuin on tapahtumassa. Vaikka se tapahtuu tähän hetkeen. Surrealistista tämä tästä tällä hetkellä, mutta ihanaa. Ja laitan updatea. Mä menen nyt syömään pizzaa, koska mulla on vähän nälkä. Ja tosiaan meikkasin aamulla tätä varten. Mä oon ollut koko päivän kotona. Ja kello on nyt ehkä 10 illalla jo. Niin mutta kuvasin nyt kuitenkin. Stay tuned. Pysykää kanavalla. Näette sekunnin päästä, että mitä tulee tapahtumaan. Hei kaikille! Tai siis hei taas kaikille. Oh my god, miksi mun naama näyttää? Tosiaan, mä olen nyt ollut noin... Onks mä ollut jo melkein kuukauden? En. Mä oon ollut nyt melkein 3 viikkoa. 2 viikkoa ja 6 päivää. Hormoneilla. Mä en tuossa välissä kuvannut mitään, koska mulla ei ole oikeastaan tapahtunut mitään niinkään jännittävää, tai siis ei ole mitään tästä mainitsemisen arvoista tapahtunut, mutta siis nyt olen niinkään huomannut muutoksia, mikä on siis ihanaa. Ja jännittävä ensimmäinen, siis niin kuin mä tuossa edellisessä klipissäkin niin kuin sanoin, niin ensimmäinen semmoinen asia, mitä mä huomasin niinkään muutos oli se, että mä aloin miettimään, että okei, nyt pitäisi tapahtua jotain. Tai silleen mä luulin, että kun mä suutuin, niin sit se johtui mun hormoneista. Niin se oli ensimmäinen, tuli heti semmonen, mä huomasin, että musta tuli enemmän itse, niinkön, itse tarkkailin enemmän itseäni. Se oli niinkön ensimmäinen, mutta se ei tietenkään johtunut niistä hormoneista, niinkön silleen kemikaalisesti, vaan se johtui niinkään täällä, että niinkään silleen mun käytös muuttui, kun mä aloin ottamaan niitä sen takia, koska niin anyway. Mutta nyt mä oon huomannut, mä oon oikeesti huomannut sen, että mä en oo vielä itkenyt niinkään kertaakaan, eiku oonpa, oon mä itkenyt, mutta silleen, ja mä en yleensä sit itke, mut ei mulla vielä tullut se, kun mä tiedän, että monilla tulee, ja ehkä mullekin tulee, ja tulee semmonen, että vaan niinku romahtaa yhtäkkiä, että joku pieni astia niinku vaan alkaa niinkään itkettää ja sit itkee sitä. Mut mulla ei vielä semmoista, mä oon itkenyt vaan silleen, tai mä oon ollut enemmän semmonen... Okei, niin. Mä oon itkenyt kerran, kun mä katsoin elokuvaa. Mutta mä en tiedä, että johtuuko se näistä hormoneista, vai johtuuko se siitä, että mulla on tapahtunut tässä nyt vähän kaikenlaista. Tai ei mitään semmoista ihmeellisen pahaa, mutta siis niinkään sydänsurja on ollut. Niin mä en tiedä, johtuuko se niinkön sitten niistä, että oli siis mä ilman hormoniakin näin tunteellinen. Että se on tosi vaikea sanoa, mutta mitään niinkön major, mitään isoa muutosta en ole huomannut. Kaksi muutosta, mitä mä oon huomannut silleen fyysisesti, että mun ei tee mieli seksiä enää niin paljon. Ei tee niin paljon mieli kuin ennen teki mieli. Ja sitten toinen on, että mun nännit on turvannut. Mä en nyt näytä tässä. Mutta siis mä niinkön... Eka mä miettisin sitä itse, että oh my god, onko ne mukaan oikeassa niinkön kasvanut? Mä olin silleen, että ei nyt vielä voi olla. Että en mä ois syönyt edes niinkön. En mä ois syönyt kauaa. Ja sit mä kysyin niinkön mun kaverilta, että koska se on ollut... Mun kaveri se on ollut 2 vuotta jo niinkön hormoneilla. Mä kysyin, että voiko mukaan niin nopeasti alkaa. Sit se oli, että joo. Sit se niinkö koitti näitä. Sit se sanoi, että kyllä niinkö ne on alkanut jo. Mä olin silleen, että oh my god. Ei nyt niinkö mitenkään niinkö muistuta niinkö rintoja vielä, mutta siis sieltä ne tulee. Niin silleen kyllä mä tunnen sen. Ja se on niinkö jännittävää. Mut ei tässä sit oikein kyllä muuta. Silleen, mä en tiedä, silleen, onks mun iho pehmentynyt? Sille voi olla, mutta sit mä oon kyllä kans niinku rasvanut kehoani, niin en mä sit ei silleen muuta eroa. Mutta halusin nyt tähän videoon
sisällyttää tämmösen pienen Shikelle asian taas. Koska Shikelle lähetti mulle vaatteita. En tiedä miksi, koska mä haukuin ne viime videossa, mutta ne ei näköjään katso mun videoita, joten ihan sama. Ne lähetti mulle vaatteita. Nyt itse asiassa näyttää vähän paremmin jo tänään, miten ne lähetti. Mut yksi juttu, mitä mun pitää taas sanoa, heistä, että ensinnäkin ne lähetti mun vanhan Bristolin osoitteeseen, vaikka ne oli lähettänyt jo, tänne jo kertaalleen mulle vaatteita, mun piti korjata se sitten tietenkin, ja mä niin kuin sanoin siihen, että Sofia Tuomola, mikä on siis minun nimeni, ja silti ne laittoi sen mun väärällä nimellä, tai mun Santeri vanhalla nimellä. Mulla on siis olin tatuoinut tähän minun vanhan nimeni. Niin siis, sit mä olin silleen, tai siis mulla oli niinku ongelmia saada se tuolta resposta, koska ei mulla ole henkkareita Santerin nimelle enää. Ja jos ne yhtään seuraa mua, niin niiden pitäisi tietää, että mun nimi ei ole Santeri enää. Koska mikään mun somekanava, mun sähköposti ei ole mikään ole enää Santerin nimellä. Joten se niinku näyttää sitä, että ne on huolimattomia. Kuka mulle laittaa viestiä? Niin semmoiset pienet huomio yksityiskohtiin, niin sitä kaipaisin heiltä. Siis olen tulossa Suomeen nyt huomenna aamulla, olisi menossa, tulossa, niin olen nyt silleen pakkaamassa tästä jo. Tämä on skater skirt, mutta tämä on tekonahkaa. Tämä on mun mielestä tosi living. Olisi silleen hieno, mutta aina mikä näissä tekonahka-asioissa on, että ne haisee ihan hirveältä. Silleen semmoiselta kalalta. Tässä on taskukki. Mun mielestä tää on tosi kiva. Ja sit täällä on vetskari täällä takana. Wow! Sitten, siis tästä mä oon niinkö innossa, mä en kyllä paisin saanut tän, jos pääsee mun luulen. Siis joo, siis oikeesti tää on niin ihana, niin hieno tämmönen. Mikäs tän nimi vois olla suomeksi? Vakosametti, onko? Vakosamettitakki, tämmönen ihana vaaleen. Tää näyttää enemmän pinkiltä tästä videossa. Fashion show. Oh my god, tää on tää body. Siis mä en usko nähdä. Oh my god, tai jos eiku A on tää. Venyiköhän tää yhtään. Koska mä oon tosi pitkä, niin toivon, että tää menee mun päälle. Mut siis tää on niinkään glitterinen. Tai tämmöstä, tässä niinkään, tää on musta, mutta sit tässä on hopeista glitteriä. Tää on siis niinkään body, menee niinkö tänne. Ja tää siis on kiva, mut sit kun tää on venynyt niin paljon, koska mä oon niin pitkä, ja sit tää hihat menee tälleen vähän oudosti, että jos olette tosi pitkä, niin tää menee teidän päälle, ja sitten on napeilu täältä kiinni, mä en lisäksi on laittaa kaikkia niitä. Mut siis tää on erittäin kiva, sit kun mulla on vähän niinkö tässä jotain, niin sit mä voisin käyttää tätä, koska musta nyt kaipaa niin tähän jotain. Rinnat. Mutta siis living. Classy. Tämä on niin Balenciaga, mutta Shikelle. Siis tää on living. Wow. Wow. Oh my god, siis tää on jotenkin kiinni toisessaan. What? What is going on? Mikä tää on? Ja tää on siis hame. Oh my god, living, josta mahtuu mulle. Mä en tiedä kummin päin ne pitäis mennä. Mut siis tää on jotenkin niinkun hello. Mut siis tää on hieno. Tästä on moniväristä glitteriä tässä. Oh my god. Meisin kaatua. Ja siis, mut siis tähän. Ja tää on kiva, kun tossa tää on niin kireä, niitä pysyy myös alhaalla. Ja tää voi laittaa tälleen niinkään näin. Sille, että se on tuolla polvissa. Mut sitten kyllä tää on niinkö silleen huhu. Mut sitten voi myös laittaa, tai silleen, että mä ajattelin tän laittaa niinkö näin. Tää on sika hieno. Siis mä nyt mietin, että onkohan tää nyt oikein päin mulla? Eihän tää välttis tuu
padit, kun mä en laittaa. Oh, mun mielestä toi on vielä niin kuin syvemmällä, toi druppi. Tai menee niin kuin tonne. Living. Mikä on semmonen, että sit kun mulla on niin kuin jotain tästä. Oh my god, nyt mun akku loppuu. Niin sitten voin tota käyttää tätä. Mutta siis näistä kaikista tuotteista ja kaikista muistakin tuotteista, mitä siellä Shikellen sivuilla on, paitsi ale-tuotteet, niin saa -20% koodilla SOFIA20, kun laitatte sen sinne tota, koodiasiaan. Ja sieltä muun muassa tämän voi saada. Ja tota, se koodi on tosiaan voimassa 5 päivää tämän videon julkaisusta, julkaisun jälkeen, joten muistakaa se. Ja tota, niin, siis tää video ei lopu vielä, mut siis tää oli nyt vaan tämmönen niinkään väli-ilmoitus, tai siis väli niinkään tieto, mutta siis lopetan tän sitten, ja nyt menen tosiaan pakkailemaan, ja sitten tota, seuraavan kerran nähdään Suomessa tässä videossa, tämän videon parissa, joten ciao siihen asti. No niin. Nyt on siis aika viimeiselle pillerille tästä minun jutustani. Eli siis nyt tänään tai huomenna mä oon siis ollut, niinkön, mut puuttuu siis huulipunat vielä, mä oon siis ollut tasan kuukauden estrogeenipillereillä, tai siis olen syönyt niitä tasan kuukauden. Ja niin, nyt otan tämä. Mä oon tällä hetkellä mun isin luona. Täällä Suomessa. Täällä on lunta. Ja joulukuusi. Siellä olen minä. Pidin nyt kertoa, että mitä muutoksia tässä olen niin kuin huomannut. Viimeisen kuukauden, tai no viimeisen sen kerran jälkeen, mitä viimeksi kuvasin. Mä oon huomannut, että mä en tiedä, muista jos mä sanoin, että mun nännit on kasvanut. Ne on kasvanut, mutta nyt ne on alkanut myös sattumaan. Eli joka kerta, jos mä niin kuin teen vaikka näin, ihan vaan niin kuin näin, niin se niin kuin ei satu, mutta silleen särkee. Joo, särke on ehkä enemmän. Ai kutittaa. Särke on ehkä enemmän semmoinen sana, että ei se niin kuin satu silleen, että au. Että kyllä mä voin niin kuin tehdä näin, mutta ei se niin kuin kivalta tunnu, että se niin kuin särkee. Mikä on siis hyvä merkki. Ja sitten täällä on joulukuusi. Kävelin sitä päin. Toinen, mitä olen huomannut, että mä suutun paljon helpommin. Tai silleen, että mulla nousee niinkään veri päähän. Tai silleen, se on hassu tunne, että ekan kerran se tapahtui. Mä olin silleen, että god, mulla on leppäkerto. Se on kuollut. Ok, leppis. Anyway. Niin tota, oon huomannut, että tai silloin aika kerran, kun se tapahtui, mä suutuin jostain, tai siis ärsytti joku juttu. Ja sit niinku tuntui vaan, että veri just niinku nousee tänne, ja sit alkaa silleen kiehumaan. Ja sit mä oon silleen, että oh my god, mitä tapahtuu, että mä en mulla koskaan ollut tämmöstä tunnetta ennen. Ja sit mä piti vähän niinku rauhoitella itteni, okei. Okay. Sit mä ajattelin, että okei, okay, että se on pakko johtua tästä. Ja sit, tai sit mä huomasin sen myös siinä, että kun mä olin Henryn kanssa ruokaustoksilla, ja sit meille joku huuteli jotain. En nyt muista, mitä huuteli, mutta jotain typerää huuteli. Niin mun piti mennä niin hyllyjen väliin. Ai niin, sitä ennen oli nauranut vielä. Ne oli naurannut mulle Henrylle ja sit mä en ajatellut sanoa mitään. Ja mun piti mennä niin hyllyjen väliin silleen, niin kuin, että suututti ihan sikana. Ja se oli tosi outoa, koska mulle, mä en yleensä, ei mua suututa tommoset asiat. Tai se, että ei mua yleensä niin kiinnosta tommoset asiat. Mutta nyt siis suututti. Ja sit ne huusi jotain ja sit mä olin sillä, että oikeesti mä olisin voinut mennä niinkö. Ja mä sanoin, että vittu, mä vituttaa, vittu, mä olen ihan vitun vihanen. Mutta sit mä ajattelin, että se on pakko johtua näistä hormoneista, koska ai vittu, käsi jäsyy. Että on pakko johtua näistä hormoneista, koska ei mua nyt muuten yleensä tämmöset jutut ärsytä. Mutta tota, en ole kyllä muuta huomannut, niinku muita vaikutuksia silleen. Että tota, niin. Et en vielä seksiä.
suututtaa ja mun nännit sattuu ja mun tissit on, tai se on tissit, mun rinnat on kasvanut. Tai sitä mä, mun nännit on kasvanut oikeastaan, koska enää rinnoiksi voisi kutsua vielä. Mutta ei oikeastaan muuta. Mä laitan tän nyt YouTubeen. Mä en tee joka kuukausi tämmösiä, koska ei, en mä usko, että tässä niinkö tapahtuu. Sitten musta on, että mä teen sitten niinkö, sitten kun mulla on puoli vuotta ollut, niin sitten mä teen taas tämmösen, että tota, tai no jos on edes tapahtunut, niin mitään jännittävää, mutta kyllä sitten pidän teidät niinkö ajan tasalla, että mitä tässä, oh my god, oh my god. Kauttaa, joku konttaa tuolla. Oh my god. Siis joku konttaa tuolla ja naurattaa ajan sikana. Jaha, nyt se lähti, okei. Okay. Siis naurattaako tässä meidän isken tota, kämpän. Tää ikkunassa niin näkyy tämmönen luistelukenttä. Niin näitä on aina hauska katsella, että miten ne tuosta. Tuossa on kesää niin kuin jalkapallokenttä. Tai joku nurmikenttä, missä ihmiset pelaa jotain nurmipelejä. Mutta niin kyllä pidän sitten ajan tasalla teidät, että mitä niinkön, että sitten kun tapahtuu jotain jännittävää, jos tapahtuu. Mutta muuten, tota, muuten sitten nähdään, tai siis joo, laittakaa kommentteja. Laittakaa kommentteja tähän alas. Kysymyksiä. Mä teen kyllä semmosen, kun viime tämän aiheeseen videon tuli kyllä kysymyksiä. Minkä tästä aiheesta, niin ajattelin tehdä semmosen Q&A-kysymys ja vastaus videon tästä aiheesta. Niin laittakaa tuohon vielä, mä otan tästä videosta vielä kysymyksiä siihen videoon. Ja niin, mutta ei tässä muuta, mä lähden nyt jatkamaan mun joulun ja loman viettoa. Ja me nähdään sitten ensi kerralla, kun tulette tänne takaisin minun kanavalleni ja videoiden pariini. Ja siihen asti nähdään sitten, joo. Hei hei! Bye. I love you. I love you guys.